siis se olisi jo täällä oksuussa. Nyt mä esittelen teille mun juttuja. Eikö se ole vanha juttu tää Angry Birds, mutta kyllä se vielä mahtava on, että kyllä sitä ei sitä voisi paremmaksi sanoa, että Bad Piggies on hyvä peli. Mulla on täällä tällainen retkituoli. Mä näytän se teille, kuinka se avataan. Elikkä siis, missä se nyt oli? Tuolla on tuollainen tarra. Se avataan tuosta. Sitten painetaan tuolta reunasta ja siitä retkituolista tulee tämän näköinen. Ja sitten mä näytän teille, kuinka se laitetaan kiinni. Eli tällainen yhteen. Näin. Tuoli kierretään tonne. Ja toi laitetaan tuolta tonne kiinni. Noin. Eli sitten se on taas tämän näköinen. Niin. Kattokaa mun ilmoitusasiaa video. Ja voitte tykätä ja laittaa kommenteihin juttuja.